Moi vaan moi kaikki! Multa on kyselty, että missä mä oon ollut töissä, kun mä oon opiskellut täällä Vaasassa. Ja mä oon ollut aika monessa paikassa, ja ajattelin nyt vähän kertoa siitä, että missä on ollut. Ja sitten lopuksi mennään käymään tuolla APPn kesätyöfestivaaleilla. Itsehän päädyin tänne Vaasaan opiskelemaan monenmoisten sattumusten kautta. Silloin kun mä hain opiskelemaan, niin en mä silloin ajatellut, että onko täällä alalla töitä tai onko Vaasassa töitä, joten on aikamoinen tuuri käynyt, että on päässyt tänne ja että täällä on oikeasti näitä meidän alan hommia tarjota. Munhan työkokemus täällä Vaasassa alkoi sillä, että mulla oli 2 välivuotta ollut lukion jälkeen ja mä olin ollut Hesessä muun muassa töissä, niin ravintolapäälliköt soitteli toisilleen ja kun mä aloitin koulun täällä tai yliopiston, niin mä aloitin myös Hesessä. Olin sitten Hesessä sen fuksivuoden. En ollut kuullutkaan tästä takuuteikkarista, joten ymmärrän kyllä, että kaikki ei siitä kuulu, tai että jos et ole ajatellut sun opiskelijavalintoja niin työn kautta, kuten minäkään en ajatellut. Jos haluat olla pikkusen viisaampi kuin meikäläinen, niin mieti sitä, että mitä sä haluaisit tehdä loppuelämässä. No okei, kyllä sä varmaan mietit sitä muutenkin, mutta niin kuin näitä realistisia asioita, kuten että mille alalle työllistyy ja missä sitä alaa työllisyyttä on. No, Hesen työllisyyttä on aika laajasti joka puolella Suomea, että se ei vaikuttele siihen, mutta tosiaan pääsin takuuteekkari-hankkeen kautta fuksivuoden lopuksi kesätöihin. Tämä takuuteekkari on sellainen hanke, jossa Vaasan yliopisto ja Vaasan alueen energia-alan yritykset tarjoaa ekan vuoden tekniikka-opiskelijoille töitä. Ja se on aika ultimaattista. Tai firmat on jo luvannut ottaa töihin. Niin sitä kautta mäkin pääsin. Mä en oikeasti tiennyt tästä alasta yhtään mitään. Mä en tiennyt, mitä tällä alalla töissä tehdään tai näin. Mutta kyllä se siinä opiskeluvuoden aikana selkeni. Ja sitten etenkin silloin kesäkuun alussa, kun aloitin sitten Vakonilla kokoonpanossa takuuteekkari kesähommat. Mä tosiaan olin siellä sitten 2 vuotta, viihdyin niissä kokoonpanohommissa. Mä sain olla aina kesät siellä ja sitten pääsin opiskelujen ohella tekemään tuntikeräiliä hommia tai tuntitöitä. Ja tosi joustavasti. Mä sain oikeastaan aika pitkälle sain tehdä aina silloin, kun mä halusin töitä. Ja se oli tosi kiva. Ja sen lisäksi mä tykkäsin tosi paljon siitä kokoonpanotyöstä, vaikka monet sitä mollaa, että vitsi mikä paska duuni ja näin. Siis se on kaiken perusta. Se on niinku lähtökohta tosi monelle hommalle. Sä opit miten tehdas toimii, sä opit miten se tuote toimii tai miten se tehdään, miten kaikki prosessit siellä menee. Sä saat kaikkea verkostot sinne tehtaalle. Tiedät sitten keneltä mennä kysymään mitäkin. Mun mielestä oli aivan todella opettavaista. Kuten sanottu, viihdyin siellä linjalla, pääsin siitä etenemään toimihenkilötehtävään ja sitten vietin varmaan 3 vuotta tuotekehityksessä erilaisissa hommissa. Sinne mä pääsin siis ihan vaan sillä, että intin tehtaalla tarpeeksi kauan, että voisin tehdä muutakin. Ja mua sieltä suositeltiin myös. Mä oon ollut opiskelija-aktiivina, niin sitten tunsin vähän niitä HR-henkilökuntaa myös sitä kautta, että oltiin tehty meidän ainejärjestön kanssa niin kuin yhteistyötä näiden firmojen kanssa ja sitten sieltä oli ne kädet tullut tutuksi. Ja sitten sain vähän niin kuin molemmista suunnista suosittelua sekä HR:ltä että sieltä tehtaalta, niin sitten pääsin toimihenkilöhommiin. Tosi avartavia molemmat, tai mä olin 2 eri tiimissä. Mä oon ollut prosessin kehitystiimissä, jossa oppin vähän näkemään, että miten koko tuotekehitys pyörii. Ja sitten mä oon ollut tuotekehityksen testauksessa, joka oli sitten taas tämmöistä niin käytännönläheisempää, että siellä tuli taas tosi tärkeäksi se, että on ollut linjalla, että tietää mistä se toosa on niin tehty. Ja että miten se on rakennettu ja sitten näin, niin se auttaa tosi paljon, kun saat jonkun random laitteen, vaikka sä et olisi sitä kyseistä laitetta koskaan ennen kasannut, niin sitten osas tarttua siihen jotenkin järkevästi, että mistä sitä nyt niin aletaan purkaa ja näin. Ja mitä nämä tuotteet siis oli, niin taajuusmuuttajia on ollut nyt kohta vuoden APP:llä ja siellä on ollut, mä en tiedä mikä meidän nimi nykyään on, Process Automation Process Industries. Semmoinen yksikkö tekee isoja teollisuuden tehtaita, vaikka paperitehtaita. Se yksikkö hoitaa niinku kaikki sähköt, paitsi ei sitä paperikonetta, mutta kaikki sähköt siihen ja kaikki tämmöiset hommat, niin se on sitten taas ehkä tää meidän tutkinto täällä, joka on aika tämmönen laaja. Meidän sähköntuotanto on aika laaja. Se ei ole mikään kovin spesifi, että me opittais vaikka vaan piirisuunnittelua tai jotain, vaan meillä on aika lailla kaikkea. Niin tässä duunissa tarvii aika lailla kaikkea. Niin semmoinen isojen kokonaisuuksien hahmottaminen, mikä ehkä onkin
mun niinku vahvuus, niin sitä pääsen ehkä toteuttaa. Tai ainakin toivon niin, ainakin vielä mä oon saanut toteuttaa siellä itseäni. Täällä on ihan hirveästi mahdollisuuksia täällä alueella. Mä oon tosi kiitollinen kaikille firmoille, että mä oon saanut koittaa ja mua on kuunneltu aina, että mitä sä haluaisit seuraavaksi tehdä. Ja ne on ollut tosi opettavaisia ja tosi mielenkiintoisia. Mä en oo tehnyt täällä mitään paskoja hommia koskaan. Melkein lähestulkoon koko ajan on ollut 2 työtä. Aluksi mä olin siellä Hesellä ja Vakonilla esille samaan aikaan ja sitten mä oon ollut viimeiset 3 vuotta tosiaan siellä Tekniikka Akateemisessa meidän ammattiliitossa. Tein siellä opiskelijarekryä ja täällä kampuksella pyörin minä edunvalvontaja Resteen ilosanomaa levittämässä. Taas siinä pääsi niinku oppitunteja kaikkia ihan sairaan hienoja tyyppejä. Tai miksi se on tärkeää, että sä opit tuntee Suomen kaikki teekkarit nyt esimerkiksi, mikä ei ole hirveän iso homma, koska teekkariskene on kuitenkin aika pieni, niin pienellä vaivalla pääsee sä tunnet yhtäkkiä kaikki. No, tälle kärjistetysti. Mutta miksi se on tärkeää? No koska ne valmistuu samaan aikaan kuin sinä. Ne on työelämässä samaan aikaan kuin sinä. Teistä tulee kollegoita. On niinku Suomen tosi pieni maa. Jos sä ajattelit täällä tehdä hommia, niin miksei tutustua niihin ihmisiin jo nyt, koska niistä voi olla niin paljon hyötyä. Ja toiset etenee nopeammin kuin toiset, niin ne voi auttaa sua saamaan vaikka duunipaikan, tai sä voit auttaa jotakuta. Sä voit löytää sun yritykseen esimerkiksi ihan loistavan talentin sillä, että sä oot juonut sen kaljaa jossain tekkariseminaarin jatkoilla tai jotain. Se on pelkkää voittoa. Nyt sen pystyy tekemään vielä helposti, kun kaikki on lähdössä. Otapa, kun pääset työelämään ja sulla on vaimo ja lapset ja miehet ja kaikki ja koirat ja talot ja hommelit, niin ei sä tuu lähettyä ehkä niin paljon. Työelämä kohteleekin huonosti ja jäät vaikka työttömäksi, niin sulla ei ehkä oo semmoista tukiverkostoa, mihin tipahtaa. Mä oon ainakin tehnyt kaikkeni sen eteen, että olisi joku verkosto. Mä oon vaan ollut aktiivinen ja lähtenyt mukaan, kun on pyydetty. Mua pyydettiin myös tonne kesätyöfestareille. Mennään hei kattoo, mitä siellä oli. Heipistä! Mä oon nyt menossa tonne APPn kesätyöfestivaaleille. En oo varmaan ennen ollut, tai en oo ihan varma. Ainakaan täällä. Ne on nyt tuolla Tropiclandiassa ja vaiheilin tässä sen verran aikaa, että menkö bussilla vai kävellen. Niin, että koska Vaasassa kaikki on niinku aina kävelymatkan päässä ja sitten kun joutuisi bussia ottaa joku 10 minuuttia, niin periaatteessa kun sä oot kävellyt siinä ajassa sinne jo, niin sitten on aina kauhean pähkeily, että millä mennä. Täällä pitäisi olla joku bändi ja ruokaa ja tietysti kesätöitä, kaikkein tärkeintä. Mennään vähän kattelee, että mikä meininki. Mä oon myöskin vähän unohtanut kysellä keneltäkään kavereilta, että kuka sinne on tulossa, niin mä oon nyt sit menossa yksin. Mutta mä uskon, että sieltä löytyy jotain frendejä. Tosi monet opiskelukaveritkin on APP:llä töissä ja se on aika iso yhteisö, niin ja ne ottaa tosi paljon kesätöihin tyyppejä, niin eiköhän sieltä joku tuttukin löydy. Kohta ollaan perillä, jolla näkyy jo Tropiclandia ja ainakaan vielä se bussi ei ole mennyt ohi, elikkä kannatti kävellä tällä kertaa. Miten ihanaa nähdä kaikkia ystäviä täällä tänään! Heipistä! Jee! Antti! Kyllä, tervetuloa mun YouTube-kanavalle! Täällä heti oli kavereita! Pasu! Pitkästä aikaa! Joo, vanhoista videoista myös sekä tuttu, moikka vaan kaikille. Ja jatketaan samalla linjalla, että eikö niin, että kaikki julkisuus on hyvää julkisuutta? Ei, tää on mun, tää on Heidin. Mun Heidin. Heidi on tässä. On se mukavaa. Mä luulin, että mä joudun olemaan täällä ihan yksin, mutta täällä olikin kaikki. Mitkä on sun odotukset tälle? Ilmasta ruokaa, hyvää karkkia ja hyviä puheita ja kunkkupähkinä. Miika, mitkä on odotukset? Vähän jännittää. Niinpä. Entäs Kinnunen? Mielenkiintoista. Kyllä vähän jännittää. Onko jännitys tiivistyy? Joo, kyllä. Hyvä, kello alkaa olemaan 20 yli. Takana löytyy vielä varmasti vähän tilaa. Hyvä. Eli nyt on maha täynnä, niin tervetuloa. Jatketaan varsinaisella virallisella osuudella. Kuten APP:n tilaisuuksissa yleensäkin on tapana, niin käydään läpi turvallisuusasiat. Question was what do we most like about working with ABB, which is quite a broad question, but it's quite a nice bunch of people. As you can see, we're all wonderful here, and at least I personally enjoy working with the teams that we have, and in that sort of environment where nobody has an office.
and it's very lean on hierarchy as well, and you get all the responsibility that you want and you can take. Mun nimi on Aino Ekka ja mä oon täällä AVV:llä HR Centerissä harjoittelijana ja oon tässä vähän niin teidän hostina nyt tämän keskustelun ajan. Ja nyt se mitä meillä on tässä seuraavan noin tunnin ohjelmana on sitten tämmönen, että pääsette juttelemaan eri AVV:n edustajien kanssa. Ja teet on kaikki jaettu sitten pöytiin ja opiskelijat saatte istua omissa pöydissänne, AVV:n edustajat sitten kiertävät niissä. Hei pistä! Oho. Ei ollut. Mitäs sä oot täällä Janne rekrytoimassa? Hyviä työntekijöitä. Onko löytynyt hyviä työntekijöitä? On, ei täällä muita olekaan. Ja tästä nyt katsoo ympärillekin, niin tässä hyvin potentiaalisia kavereita kyllä löytyy. No. Paljonko on tyyppejä haussa? Ei ole vielä päätetty, että kaikki on, kortit on auki. Okei, hyviä hommia pelkästään. Joo, ja monenlaista vähän laidasta laitaa. Että katsotaan nyt tässä talven aikana. Että Diplomityöt vai? joo, kaikki järjestyy. No niin, hyvä, että tuli videolle nyt. Vinkkejä videotervehdyksen tekemiseen. Joo, siis kannattaa ehdottomasti, jos on semmoinen mahdollisuus, niin jättää videotervehdys, koska se on semmoinen mahdollisuus, joka antaa sulle sen, että me nähdään sua persoonana. Eli kuka sä olet henkilönä, kerro siitä. Kerro, mitkä sun unelmat on, mitkä sun uratavoitteet on, mitä sä osaat, mitä sä haaveilet. Ja sitä, että kuka sä olet, se on se tärkein. Kuulostaa hyvältä. Yes. Ja se on MP-festareista. Hyvät fiilikset, ehkä nyt tulee töitä. Tuleeko? Joo, nyt tulee töitä. Mä voin siis parempi esiintyä kuin kesätyöntekijöiden kesäjuhlilla tai Motorsin kesäjuhlilla. Kulkutellaan vielä iloisesti sieltä. Ihanaa. Hei Vilkku. Mahtava ilta, kiitos, hei. Kiitos. Siinä oli APP:n kesätyöfestivaalit. Oli kyllä ihan hyviä keskusteluja, pääsi näkemään paljon tyyppejä. Oli tuttuja. Mun kaveri pisti mulle tuolla snappi, että etenkin. miksi teillä on firman juhla? Ei snöörikamera! Kaikki menee YouTubeen. Mutta en oikein itekään tiedä vielä mun kesätöistä, mutta ehkä nyt sain vähän vinkkejä siihen. Tosi mukavaa, että tämmöisiä järjestetään. Täällä on aina paljon paremmat chanssit saada vähän kosketuspintaa noihin työnantajiin kuin Olisi kiva, kun nämä muutkin firmat jaksaisi vielä järjestää tällaisia, eikä vaan APP. Niinpä, Appa on kyllä ollut tosi aktiivinen näissä. Se oli silloin fuksivuonna, kun oli useampikin firma täällä Eikä juusto katolla